ollaan täällä Saarisoljesella laikatytön kanssa. Ja siinä on Keropoika ja Osku, kato. Ja siellä on Oskupoika. Tultiin tänne 1.12.2017 ja nyt on tosiaan 2.12.2017 ja tuossa grillataan noita pihvejä pikkuseen ja koirat sai tuossa hetki sitten makkaraa ja käytiin pikku lenkki tuossa haukkujen kanssa ja asuntoauton kanssa tultiin tänne näin. Asuntoauto on suurin piirtein tuosta ovesta, kun kävelee noin 150-200 metriä. Se on siellä ja siellä on lämmitys päällä. Ja tähän pääsee tosiaan autolla noin suurin piirtein 50 metrin päähän. Ja asuntoautopaikat on noin 100 metrin päässä. Ja vessat löytyy täällä näin. Ja kesällä täällä menee totta kai talvellakin menee hienoja paikkoja kävellä, mutta kesällä, kerro, älä nuole haavaa! Kesällä menee hienompia paikkoja, mutta mä tykkään niinku tällään olla loppusyksystä ja talvella enemmän koirin kanssa niinku lenkillä tämmöisissä paikoissa. Niin ei tarvitse pelätä näitä perkeleen kyykäärmeitä, ne on yksiä perkeleitä aina. Kello on suurin piirtein se 11 illalla ja yöksi me tosiaan mennään tuohon asuntoautoon nukkumaan. Mutta tämmötteet terveiset täältä Seitsemisen kansallispuistosta Oskupojalta, Laikatytöltä, joka on Viipurista pelastettu, Osku on löydetty Apulasta, sille etettiin kans kotia ja Keropoika, siitä mä niin tarkkaan tiedäkään ja se on tän nykyisen rakkaan koira, se on kans jostain pelastettu. Mutta tämmötteet tunnelmat täältä Seitsemisen kansallispuistosta Saarisoljeselta.